Hyvää huomenta kaikille minunkin puolesta. Minulla on ilo Nokian kaupungin puolesta toivottaa kaikki tervetulleeksi Nokialle ja hyvää huomenta. Mieluisaa nähdä, että tällaisessa kansanvaltaisen ajattelun hengessä on näin paljon ihmisiä Nokialla koolla tänä lauantai-aamupäivänä. Tiedän oikein hyvin sen, että useimmat ihmiset pitävät kaupunginjohtajan puhetta aina sitä parempana, mitä lyhyempi se on. Mutta otan pienen riskin ja kuitenkin muutamalla ajatuksella haluan kertoa siitä, että mitä Nokialle tällä hetkellä kuuluu ja minkälaisia ajatuksia tästä hyvinvointipalvelujen teemasta ainakin itselläni on. Ja me ollaan sitä käsitelty sekä virallisissa yhteyksissä meidän kaupungin valtuustossa, mutta myöskin sitten sellaisessa seminaarissa, että aika hyvä käsitys on siitä olemassa, että mitä mieltä asioista Nokialla ollaan. Mä lähden liikkeelle ihan lyhyesti siitä, että missä nyt ollaan. On mieluisaa nähdä että, ja kuulla, että on, teitä on ympäri Suomea. Nokia on muinaisen Pirkkalan emäpitäjän keskus. Se on sijainnut täällä ja hallinnollinen keskus jo noin 1000 vuotta sitten. Ja tuolta 1800-luvun puolenvälin jälkeen, kun Suomi alkoi teollistumaan, sieltä lähtien Nokia on ollut vahva teollisuuspaikkakunta. Mieluisaa on kertoa se, että Nokia on edelleen vahva teollisuuspaikkakunta. Se teollisuus, mikä Nokialla on, on onnistunut uusiutumaan. Nokia ei ole siis sellainen teollisuuspaikkakunta, jossa sitten niin kuin kone ja tehdas kerrallaan sitten sammuteltaisiin valoja. Päinvastoin esimerkiksi Linnanvuoressa rakennetaan uutta dieselmoottoritehdasta parhaillaan. Sen avajaiset on tässä ihan tämän vuoden alussa. Nokia tuli kaupungiksi 1977. Ja se nyt on varsin lyhyt aika siitä tähän nykypäivään verrattuna siihen, että tämän Pirkkalan emäpitäjän historia nyt on ainakin sen 1000 vuotta. Nokian kaupunki ei ole suuri eikä pieni. Nokia on tuommoinen reilun 32 000 asukkaan pikkukaupunki. Se on näissä Suomen kuntavertailuissa 32. suurin, eli ei siis pieni eikä suuri, vaan tuommoinen keskikokoinen. Itse olen sitä mieltä, että tämä on juuri oikean kokoinen, sopivan kokoinen. Tässä on ihmisläheisyyttä. Päättäjät tuntevat niitä ihmisiä, joita varten niitä palveluita tehdään. Päättäjät tuntevat myöskin vastuunsa niiden ihmisten palveluista, jotka täällä asuvat. Liian iso tahtoo jäädä vähän etäiseksi ja sitten taas liian pieni kunta tahtoo olla, että on vaikeuksia järjestää laadukkaasti niitä palveluita. Tässä yhteydessä kun sanoin, että tämä on sopivan kokoinen, niin kerron nyt vähän omaa kantaani ja sitten myöskin meidän kaupungin valtuuston yksimielistä kantaa tähän maan hallituksen kuntarakennehumppaan. Me vastustetaan sitä. Minä vastustan. Kiitoksia. Me ei vastusteta sitä tunnesyillä, vaan me vastustetaan sitä ihan järkisyillä. Me halutaan pitää ne lähipalvelut lähellä ja halutaan, että päätöksenteko niistä lähipalveluista on myöskin lähellä ihmistä. Se ihminen, joka elää siinä lähellä sitä kaukaloa, jääkiekkokaukaloa, niin se tietää parhaiten, että joko ne pitää uusia ne kaukalolaidat vai ei. Jos se päätöksenteko viedään jonnekin 100 kilometrin päähän ja päättäjä on joku muu kuin siinä lähellä elämänsä viettävä ihminen, niin voi tulla vääriä päätöksiä. Ja sitä me ei haluta. Tällainen pohjoismainen hyvinvointiyhteiskunta lähidemokratia ajatuksineen on erittäin hyvä ja siitä halutaan pitää huolta. Ja Nokialla on vahva tahto pitää Nokia ihmisläheisenä, ihmisen kokoisena kaupunkina ja kuntana ja lähipalveluista päätetään lähes. Mikä sellaisella joukkueella siitä sitten päätetään? Demokratia on tuottanut meille uuden valtuuston kokoonpanon, se näkyy tuossa. Niin kuin tuossa. Nyt taitaa olla sillä tavalla, että pitää ottaa tuolta akku tuolta, niin saadaan vähän lisää sähköä tuohon asiaan. Se käy höyryllä, se kestää vähän aikaa ennen kuin se lämpenee. Sen aikaa voin puhua.
Se, mikä oli tuossa äskeisen kuvan loppuosassa, mistä itse kannan huolta, Nokialla on noin 26 000 äänioikeutettua ja noin vajaa 60% oli tuota äänestysprosentti, ja se tarkoittaa sitä, että aika moni on jättänyt äänioikeutensa käyttämättä. Ja siitä se on minun mielestä tosi huolestuttava asia näin demokraattisessa järjestelmässä. Itse toivoisin, että kansalaiset käyttäisivät oikeuttaan ja äänestäisivät vaaleissa. Eli äänestysprosentti oli 60,7 ja se on huolestuttavan alhainen. Toivoisin, että se olisi korkeampi. Yksi keino voisi olla se, että tällaisia kasvotusten ihmisten kohtaamistilanteita olisi enemmän, jolloin sitten se kunnallinen päätöksenteko tulisi lähemmäs ihmisiä matalalla kynnyksellä. Sellainen vaara on olemassa, että se vähän etääntyy ja sitten se ei enää niin paljon ihmisiä kiinnosta. Sekä luottamushenkilöt että viranhaltijat ovat kuntalaisten palvelijoita ja kuntalaisten antama ääni on luottamuksen osoitus. Ja myös viranhaltijan tulee nauttia roolissaan luottamusta. Luottamuksen omistaa aina hän, joka luottaa. Ja siitä seuraa se, että luottamusta itselleen ei voi kukaan käskeä. Ei voi vaatia, eikä sitä voi kontrolloida. Sen voi ainoastaan ansaita omalla toiminnallaan tai käyttäytymisellä. Se on sellainen hyvä kerrata tuokin asia aina valtuustokauden alussa. Nokian kaupunginhallitus on tuossa tämä, joka nyt jätti kautensa, on hyväksynyt tällaisen hyvän hallinnon ohjeen. Ja tämä on yksi osa sitä luottamusta herättäviä toimia, joilla kansalaisille pyritään saamaan siitä mahdollisimman läpinäkyvää ja luotettavaa siitä julkishallinnon toiminnasta. En mene kovin yksityiskohtaisesti noihin, mutta totean vain, että viranomaisen tai virkamiehen velvollisuus on kohdella hallinnon asiakkaita tasapuolisesti ja johdonmukaisesti. Se on yksi niitä asioita, jotka lisää luottamusta. Velvollisuus käyttää toimivaltaa yksinomaan lain perusteltuihin tarkoituksiin ja kielto käyttää harkintavaltaa väärin. Lisäksi viranomaisen toimien on oltava objektiivisesti perusteltavia ja puolueettomia. Viranomaisen toimien on oltava oikeassa suhteessa päämäärään nähden. Viranomaisen toimien on suojattava oikeusjärjestyksen perusteella oikeutettuja odotuksia. Sitten on tällainen hallinnon palveluperiaate ja myöskin julkisuusperiaate ja läpinäkyvyys on tärkeää. Ja nämä on kaupunginhallitus Nokialla halunnut ihan ohjeena päättää ja on päättänyt ne ihan yksimielisesti tuossa 2011. Kuntalaki sanoo kunnan luottamushenkilöistä, että luottamushenkilön tulee edistää kunnan ja sen asukkaiden parasta sekä toimia luottamustehtävässään arvokkaasti tehtävän edellyttämällä tavalla. Jälleen on niitä asioita, joilla sitä luottamusta ja sitä luotettavuutta voidaan rakentaa. Sitten siellä on noista esteellisyysasioista myöskin sanottu jotain. Mutta totean tähän ihan lyhyesti, että Nokian kaupungin organisaatio muodostuu kolmesta toimijaryhmästä. Ensinnäkin luottamushenkilöt, jotka ylimpinä päättäjinä linjaa, miten tätä kuntaa ja kaupunkia viedään eteenpäin. Sitten viranhaltijat ja työsuhteiset henkilöt. Oma ajatukseni on se, että se meidän joukkue, joka pelaa sinne samaan yhteiseen maaliin, koostuu 1+2+3. Ei ole olemassa vastapuolia, jotka toiset pelaisivat toiseen maaliin tai toinen toiseen maaliin. Viranhaltijoiden ja työsuhteisten henkilöiden on sitouduttava siihen demokraattiseen päätöksentekojärjestelmään, jossa luottamushenkilöt ovat ylimpiä toimijoita. Tästä voin todeta, kyllä on mieluisaa todeta, että meillä on Nokialla tämä toiminut oikein mainiosti. Ainahan joitakin ylilyöntejä joskus sattuu, mutta pääsääntö on ollut se, että on ollut sellainen yhteispelin henki, jossa
tämä rakenne on toiminut hienosti. Enkä nyt tarkoita sitä, että kaikista asioista esimerkiksi valtuusto olisi yksimielinen. Ei se sitä tarkoita. Mutta suunta on ollut yhteinen ja vähän äänestämällä on aina päätetty, että kummalta puolelta se puu kierretään, kun mennään eteenpäin. Ja Eeron mielestä mennään sieltä vasemmalta puolelta ja sitten siellä on joitakin, jonka mielestä mennään toiselta. Yhteisesti toimien, toisia arvostaen. Tuon äsken mainitun toimijajoukon yhteistyön toimivuus vaikuttaa mielestäni erittäin vahvasti kuntamme tulevaisuuden kehitykseen. Jos se on kovin ristiriitaista ja repivää, niin kyllä se on jostakin myöskin pois. Se joukkuepeli onnistuessaan tuo lisäarvoa. Molemminpuolinen luottamus on työssä onnistumisen kannalta aivan ratkaisevan tärkeä. Näillä sanoilla ja ajatuksilla haluan tervehtiä teitä Nokian kaupungin puolesta ja toivottaa teille oikein hyvää seminaaripäivää ja kiitoksia.